Tervetuloa jälleen Cafe Raamatun pariin. Vieraanani on Jyväskylän yliopiston kasvatuksen teorian ja tradition professori Tapio Puolimatka. Tervetuloa ohjelmaan. Kiitos. Sinä olet kirjoittanut muutama vuosi sitten tällaisen kirjan Usko, tiede ja Raamattu, jossa sinä käsittelet Raamatun tutkimusta, sen kriittistä tutkimusta, niitä metodeja, sitä lähestymistapaa, Raamatun luotettavuutta ja monia tähän liittyviä mielenkiintoisia asioita. Me näemme tämän päivän kulttuurissa semmoisen kehityksen, että kun vastustetaan kristillistä uskoa ja Jumalan olemassaoloa ja Raamattua Jeesusta, niin se vastustaminen on viime vuosikymmeninä, erityisesti esimerkiksi Pohjoismaissa ja Euroopassa, saanut monia niin kuin rajumpia muotoja kuin aikaisemmin. Ja esimerkiksi Jeesusta vastaan hyökätään kirjallisesti rajummin kuin aikaisemmin. Otan tästä tähän alkuun yhden esimerkin. Ruotsissa Lena Andersson on kirjoittanut kirjan Den obehaglige Jesus. Voitaisiin kääntää vastenmielinen Jeesus. Ja hän puhuu siinä Jeesuksesta tämmöisenä vallankäyttäjänä, tämmöisenä ylimielisenä ja henkilönä. Ja hän sanoo kirjaimellisesti näin, tässä on lainaus. Jeesus manipuloi ihmisten psyykettä. Se on Jeesuksen toinen luonne, että hän tekee näin. Hän on itsekeskeinen, kunnianhimoinen, kontrolloimaton ja megalomaaninen, eli hänellä on tämmöisiä suuruuden hulluja ajatuksia. Aika rajua tekstiä Jeesuksesta. Mitä mieltä sinä olet? Sinä olet myös tutustunut Raamattuun perusteellisesti sekä opiskelessa Israelissa että muualla elämäsi aikana. Pitääkö tämä paikkansa? Onko Jeesus manipuloiva? Niin, tämä on aika mielenkiintoinen tämä uusateismin retoriikka, että heidän ei enää tarvitse välittää tosiasioista mitään. Heidän ei enää tarvitse välittää mitään siitä, mitä historialliset dokumentit kertoo. He voi vaan pyrkiä rakentamaan sellaista puhetta, joka herättää ihmisissä tunteita, joka myy heidän kirjojaan ja levittää heidän ajatuksiaan. Eli siis tämä on täysin vastuuton, älyllisesti vastuuton tapa kuvata Jeesuksen elämää, Jeesuksen vaikutusta. Jos me ajatellaan Jeesusta, hänen elämäänsä, että hän kulkee ympäri Galilean kylissä 12 tämmöisen nuoren kalastajan tullimiehen kanssa, että hän parantaa sairaita, hän opettaa lapsia ja hän auttaa köyhiä, niin kuin heillä oli opetus, puhutaan, että Juudas piti sitä kukkaraa, josta annettiin avustusta köyhille. Ja hänestä sanotaan, että hänellä eli tämmöistä kiertelevää elämää, eikä hän etsiytynyt koskaan vaikutusvaltaisten ihmisten pariin. Hän etsiytyi niiden pariin, jotka oli sen yhteiskunnan hylkimiä. Samarialaisen naisen kanssa puhuu kaivolla. Hän meni sellaisen ihmisen, niin kuin Matteus, tullimiehen kotiin, joka oli sen ajan, sen yhteisön halveksima. Eli hän otti ikään kuin sen ihmisten halveksimien sen taakan päälle. Hän ikään kuin meni heitä lähelle. Vaikea sanoa, ymmärtää, että yleensä manipulaattorit on sellaisia, jotka etsii siis vaikutusvaltaisten ihmisten suosiota ja pyrkii käyttämään ihmisiä hyväksi, mutta meidän on vaikea kutsua manipulaattoriksi ihmistä, joka uhraa itsensä, joka tekee hyvää. Siis että toisin sanoen on sanottu, että mitä suurempi valhe, sitä helpommin se uskotaan. Ja tämän varaan nyt tämän Lena Anderssonin kaltaiset ihmiset rakentaa oman retoriikkansa. Mitä mieltä olet tästä ajatuksesta, että Jeesus on itsekeskeinen? Jeesushan väitti joitakin todella suuria asioita itsestään. Esimerkiksi hän sanoo, että ihmisten iankaikkinen
olemassaolo joko Jumalan tuomion alla, kadotuksessa tai taivassa, riippuu niiden suhtautumista häneen. Hän sanoi, että hän tulee takaisin tuomitsemaan ihmiset. Niin nythän Jeesuksen puhettavan perusteltavuushan riippuu siitä, että puhuuko hän totta. Ja onko kukaan osoittanut yhtään kohtaa, jossa Jeesuksen sanat ei olisi osoittautunut tosiksi. Et esimerkiksi hän ennusti vaikkapa Jerusalemin hävityksen ennen kuin se tapahtui. Ja se, mitä hän opetti, on osoittautunut todeksi. Niin kuin hän sanoi, että joka rakentaa hänen sanojensa varaan, se rakentaa kalliolle. Me nähdään, että se kulttuuri, joka rakensi Jeesuksen sanojen varaan, siis tämä länsimainen kulttuuri, niin se on osoittautunut valtavan kehityksen perustaksi tieteessä, taiteessa, moraalissa, ihmisoikeuksissa, demokratiassa, oppimisessa, älyllisessä kehityksessä, luokkaerojen vähenemisessä. Siis toisin sanoen, Jeesuksen sanat on toteutunut, siis tämmöisessä massiivisessa mittakaavassa. Ja nyt kenen galilealaisen puusepän sanoilla on ollut vastaavanlaista merkitystä? Jolloin, jos hän on osannut yksinkertaisesti ilmaista sellaiset perustotuudet, jonka varassa on syntynyt sekä moderni kokeellinen luonnontiede että koko tämä valtava kulttuuri, taide ja musiikki, mikä meillä on länsimaissa, niin sitten siltä pohjalta meidän täytyy vakavasti alkaa pohtimaan sitä, kun hän sanoo olevansa Jumala. Eli meillä on ikään kuin syy uskoa, että hän on siinäkin totuudenmukainen. Koska miten hänellä muuten olisi se tieto ja se lahja antaa ihmisille korkeakulttuurin perusta? Tämä Jeesus, jonka me kohtamme Uudessa testamentissa, hänhän on niin kuin sinä lainaat tässä Uskotieden raamattukirjassa Uuden testamentin tutkija Royce Grunleria, joka kirjoittaa näin, että kaikkein kriittisimmillä menetelmillä saavutettu selkeä tosiasia-aineisto on ehdottoman vakuuttava ja pakottaa kriitikon myöntämään hyvin merkittäviä asioita Jeesuksesta. Hänet kuvataan radikaaliksi, ainutlaatuiseksi, muista erottuvaksi. Eli toisin sanoen se historian aineisto, mikä meillä on, kun se kaikkein kriittisimmällä mahdollisella tavalla silloinkin, kun se kaikkein kriittisemmällä mahdollisella tavalla tutkitaan, niin se jättää meille sellaisen Jeesuksen, joka on aivan ainutlaatuinen. Että hän esimerkiksi pidättää itselleen oikeuden antaa syntejä anteeksi ihmisille. Siis ei vain jos joku on loukannut häntä, niin kuin me voidaan kuka tahansa sanoa, että saat anteeksi. Mutta hän sanoo ihmisille, että he hänen nimessään saavat anteeksi ja hänen tähtensä kaikki syntinsä, mitä he on ikinä tehnyt. Tämähän on valtava väite, mutta kun se nyt on täällä, niin me joudumme ottamaan siihen kantaa. Ja nyt se, mikä minusta on myös mielenkiintoista tässä yhteydessä, on se Jeesuksen tuoma syntikäsityksen muutos. Eli nythän hän kääntää asiat tässäkin suhteessa jollakin tavalla päälaelleen, että hän korostaa sitä, että suurimpia syntejä on tällaisten yhteiskunnan eliitin omavanhurskas köyhien ja julkisyntisten halveksinta. Eli ja hän ikään kuin menee lähelle, siis samalla kun Jeesuksen voimahan on tästä, hän puhuu totuutta välittämättä siis seurauksista, mutta toisaalta samalla hän menee lähelle just niitä yhteiskunnan niin kuin hylkimiä syntisiä, niin kuin hänelle tuodaan tämä syntinen nainen, mikä kertoo juuri tämmöisestä yhteiskunnasta, että sieltä se nainen tuodaan ikään kuin syntisenä ja se mies on jossakin, ties ehkä siellä jopa kivittäjien joukossa. Ei, niin Jeesus itse ikään kuin tuo ihan uuden näkökulman tähän, että kuka teistä on synnitön, niin se heittäköön ensimmäisen kiveen. Eli että kuka tahansa on tehnyt yhdenkin synnin, niin se menettää oikeuden tässä mielessä tuomita toista.
Eli että hän ei ole mikä tahansa tällainen niin kuin moraalisaarnaaja, vaan hän tuo jonkun semmoisen valtavan syvällisen. Ja tässähän on ollut se hänen voimansa, että hän on tuonut valtavan syvällisen ymmärryksen ihmisyyteen. Onko tässä mielessä niin, että Jeesuksen ymmärtäminen ja vastaanottaminen, että kuka hän todella on, se on mahdollista vain, jos ihminen suostuu näkemään oman syntisyytensä? Niin, ainakin jotain siitä, koska varmaankaan me ei nähdä sitä kovin helposti, kovinkaan hyvin. Ja tämähän on se hänen sanomansa oikeastaan, että me ollaan niin syvällä itsepetoksessa, että me nähdään ehkä jotakin. Ja nyt esimerkiksi tämmöiset vuodatukset, että kun mitä Lena Anderssonin vuodatus, niin sehän on yritys paeta sitä kohti käyvää sanomaa, mitä Jeesus antaa jokaiselle ihmiselle. Koska jos joku lukee avoimin mielin evankeliumia, niin kuin mä ainakin haastasin jokaisen ihmisen, että jos haluaa ottaa kantaa Jeesukseen, niin lukemaan evankeliumia, katsomaan, minkälainen henkilö sieltä tulee meitä vastaan. Koska evankeliumi on kuitenkin näiden silminnäkijätodistajien kertomus siitä, mitä tapahtuu. Ja siinä välittyy hänen persoonansa läpinäkyvällä tavalla. Tämä on hämmästyttävä asia, mihin kiinnität huomiota, tämä Raamatun lukeminen. Sehän on tutkimusten mukaan vähentynyt Pohjoismaissa viime aikoina. Ihmiset eivät lue niin paljon Raamattua aikaisemmin. Ja sen takia kaikenlaiset väärät käsitykset Jeesuksesta ja siitä, mitä Raamattu opettaa, kukoistavat ja leviävät meidän keskuudessa. Ja nyt sellainen tunnettu suomalainen Raamatun tutkija, kun Lauri Turén on todennut, että Raamatun tulkinnan suurin ongelma on se, että ihmiset ei lue Raamattua. Se on suurin ongelma. Että ensimmäinen voittava este on se, että ihmisten pitäisi lukea Raamattua. Joo, ja tämä pätee myöskin niin kuin Raamatun tutkijoihin. Edes Raamatun tutkijat, siis nämä meidän yliopistojen teologit, nekään ei lue Raamattua. Eli siis tietysti ne tutkii jotakin tekstejä sieltä, mutta kun Raamattu on kokonainen kirjallisuus, niin kuin esimerkiksi nyt on julkisuudessa jotkut suomalaiset teologit esittäneet tämmöisiä väitteitä, että Raamatussa ei löydy mitään yhtenäisyyttä, niin tämä kertoo mun mielestä ihan vaan siitä, että tämmöinen kyseinen henkilö ei lue Raamattua läpi systemaattisesti jatkuvasti. Eli jos niin kuin mä itse olen, joskus mulle opetettiin jo nuoruudessa siis tällainen periaate, että Raamattu on sellainen kirja, että se on sen arvoinen, että sä luet sen läpi kerran vuodessa alusta loppuun, niin silloin sulla alkaa hahmottua se, sen yhtenäisyys ja kokonaisuus. Jos nyt joku, vaikka ihminen, joka on koko elämänsä ikään kuin tutkinut Raamattua, mutta käytännössä on tutkinut sitä lähinnä sen tutkimuskirjallisuuden läpi, eikä olekaan itse henkilökohtaisesti vuosi toisensa jälkeen yhä uudestaan lukenut sitä läpi, niin sellainen ihminen voi kadottaa näkemyksen sen Raamatun yhtenäisyydestä ja sen varsinaisesta sanomasta, jolloin me saadaan kuulla näiltä meille korkeasti oppineilta tutkijoilta niin kuin hämmästyttävää tietämättömyyttä, ilmentäviä väitteitä Raamatusta ja Jeesuksesta. Niin tämä, mihin viittaat, joka on todella hyvin yleinen, että sanotaan, että Raamattu on moniääninen, että se puhuu ristiin itsensä kanssa ja että siellä ei ole yhtenäistä sanomaa. Se on todellakin täysin käsittämätöntä sellaiselle ihmiselle, joka on itse lukenut Raamatun kokonaansa läpi useita kertoja, niin siinä hän huomaa sen, että Raamatussa on aivan käsittämätön yhtenäisyys, kun ajattelee sitä, että vanhimmat kirjat ovat syntyneet yli 1000 vuotta ennen Kristuksen syntymää. Ja sitten Uuden testamentin kirjat ensimmäisellä vuosisadalla Kristuksen syntymän jälkeen, erilaiset kirjoittajat, eri ammatinomaavat, erilaisissa yhteyksissä, ja kuitenkin koko Raamatussa on selkeästi löydettävissä, ei jossain salatusti ja kummallisesti, vaan selkeästi löydettävissä yhtenäinen juoni ja sanoma ensimmäisestä kirjasta viimeiseen. Ja koko se sanoma pyörii Messiaan, Kristuksen ympärillä. Niin on täysin käsittämätöntä kuulla semmoista puhetta, että Raamatussa ei olisi tällaista yhtenäisyyttä. Sen täytyy todellakin perustua siihen, että ei tunneta kirjaa. Aivan. Tämä yksi merkittävimpi Raamatun tutkijoita, Hugo Odeberg, niin hän sanoo näin, että
että Raamatun jokainen jae puhuu Kristuksesta, tai jokainen sana. Ja hän esittää tällaisia väitteitä, että esimerkiksi Uusi testamentti on niin tiiviisti kirjoitettu, että jos sitä haluaa oikein tutkia, niin se on osoittava ulkoa. Eli se, siinä kerrotaan siitä intensiteetistä, millä hän tutki Raamattua. Ja hän tietysti tunsi myöskin ne alkukielet ja oli valtavan oppinut mies, mutta hän ikään kuin oman tämän valtavan Raamatun tuntemuksensa pohjalta saattoi nähdä, että se jokainen sana puhuu Kristuksesta. Että siellä on se yhtenäinen teema. Mutta tietysti, kun modernille teologeille on ongelma usein se, että Jeesus, tai Jeesuksen jumaluus, ja he haluaa selittää Jeesuksen persona jonkun modernin filosofian ehdoilla, ikään kuin, että hän on jonkunlainen kyynikkofilosofi, tai meillä on olemassa lukemattomia erilaisia tämmöisiä kertomuksia, niin silloin, jos he haluaa torjua tämän Raamatun varsinaisen sanoman, että Jeesus on ihmiseksi tullut Jumala, niin sitten tietysti heidän on vaikea löytää sitä yhtenäisyyttä Raamatusta. Tämähän on yksi sellainen Uuden testamentin yhtenäisyyden asia, että koko Uusi testamentti alusta loppuun julistaa vahvasti Jeesuksen jumaluutta. Ei vain tietyissä kohdissa, niin kuin siellä ainakin 6 kohtaa, missä on sanottu ihan suoraan nimenomaisesti, että Jeesus on Jumala, mutta sen lisäksi se on kaikkialla. Et kaikki tällaiset kertomukset, esimerkiksi se, että Jeesus sanoi, että hän tulee takaisin ja tuomitsee kerran jokaisen, tai se, että hän antaa syntejä anteeksi ihmisille, tai se, että hän sanoi, että ennen kuin Abraham oli, minä olen, tai se, että hän tekee ihmeitä, tai se, että hän sanoo, joka kuulee minun sanani. Kaikki nämä merkitsevät sitä, että hän ottaa itselleen ja esiintyy Jumalan ominaisuudessa. Ja sitten kun me luetaan kaikki evankeliumit ja kaikki kirjeet ja ilmestyskirja, niin on täysin selvää, että kaikki nämä kirjoittajat katsovat Jeesusta ei vain ihmisenä, todellisena ihmisenä tietysti, mutta ei vain ihmisenä, vaan Jumalana. Joo, ja mielenkiintoistahan on se tässä tämmöisessä naturalistisessa teologiassa, siis sellaisessa teologiassa, joka lähtee ikään kuin ateistisista lähtökohdista tutkimaan Raamattua, mikä tuntuu tosi paradoksaaliselta, ja sitähän se onkin. Niin heillähän on taipumus nyt sitten luoda kriteerejä, joilla he pyrkii tutkimaan esimerkiksi mitä Jeesuksen opetuksista on pidettävä aidosti Jeesuksen opetuksina. Ja he on tässä prosessissa ikään kuin tieteellisyyden nimissä luonut joitakin täysin järjenvastaisia kriteereitä. Ja esimerkiksi yksi heidän kriteereistä on niin sanottu erilaisuuden kriteeri. Että aitoina Jeesuksen lausumina voidaan pitää vain sellaisia sanoja, joilla ei ole vastaavuutta sen enempää sen ajan juutalaisuudessa kuin Jeesuksen oppilaidenkaan opetuksissa. Eli se olisi vastaava kuin, että jos me tutkitaan nyt Leifin puheita jälkikäteen, niin me hyväksyttäisiin aidoiksi Jeesuksen puheiksi ainoastaan ne sellaiset käsitykset, joilla ei ole vastaavuutta suomalaisessa kulttuurissa, eikä missään Leifin lasten tai oppilaiden käsityksissä. Eli tämä on sinänsä täysin absurdi kriteeri, järjenvastainen kriteeri, mutta vaikka me otettaisiin nyt näin äärimmäinen kriteeri. Ja tällä pohjalla alettaisiin seuloa Jeesuksen sanoja. Ja meille jäisi ne vaan lausumat, jotka tälläkin kriteerillä olisi luotettavia, niin niistäkin tulee läpi se, että Jeesus on Jumala. Että tämä on se hankaluus, mihin nämä naturalistiset teologit on joutunut. Siinä on monia muitakin kummallisuuksia. Yksi on se käsittämättömän negatiivinen asenne harmonisointiin, mikä on usein tässä kriittisessä Uuden testamentin tutkimuksessa. Kun harmonisointihan tarkoittaa sitä, että jos mä kuulen 2 kertomusta, kun näyttää olevan ristiriidassa keskenään, mutta jos kertoja on luotettava henkilö, niin mä saatan kysyä aivan spontaanisti ja luonnosta, että kun sä äsken sanoit, että kumpi se nyt oli, ja sehän saattaa olla joku yksinkertainen selitys, jonka takia ne kertomukset ei olekaan ristiriidassa. Nyt kun mennään Uuteen testamentti, niin puhutaan halveksivasti siitä, että on tämmöisiä harmonisointiyrityksiä, eikä ymmärretä, että totta kai on, kun on eri kirjoittajat, jotka katselee eri ikkunasta, niin on maailman luonnollisin asia harmonisoida niitä kertomuksia. Niin se on ihan sama tilanne, että jos meillä on 2 ihmistä, jotka kuvaa saman tapahtuman molemmat luotettavasti, niin he kertoo siitä eri asioita, koska he on kiinnostunut eri puolista. Ja silloin, kun meillä ei ole
tietoa kaikesta, niin meidän voi olla vaikea joskus tietää, että miten ne liittyy yhteen. Ja yksi sellainen asia, mikä tässä on koko ajan tässä kriittisessä Raamatun tutkimuksessa esillä on se, ja haluaisin tätä kysyä sinulta, koska olet aivan erityisesti paneutunut koko filosofisen tutkimusurasi aikana myös tieteen filosofiaan. Niin tässä sanotaan tällä tavalla, että ainoa oikea tieteellinen lähestymistapa Raamattuun on se, että me oletamme, että Jumalaa ei voi olla, ihmeitä ei voi olla. Ja niin sanotusti neutraalisti, ja tämä on nyt se avainsana, sanotaan, että meidän pitää tutkia Raamattua neutraalisti. Me emme voi lähteä siitä, että on olemassa Jumala, joka on ilmoittanut itsensä Kristuksessa. Se on subjektiivinen lähestymistapa. Pitää olla neutraali. Mitä sinä sanot tieteen filosofisesti tällaiseen lähestymistapaan? No filosofisesti, jos me siirretään, siis kun Jumala on määritelmän mukaan olento, joka on koko olemassaolon syy ja perusta, niin silloin hänen olemassaolonsa vaikuttaa jokaisen tosiasian tulkintaan. Ja jos mä siirrän hänet pois ja sanon, että hänellä ei ole mitään vaikutusta minkään tosiasian tulkintaan, niin silloin mä otan mitä voimakkaimmin kantaa kaikkein perustavimpaan kysymykseen. Ja se nyt väittää, että tämä kannanotto ei ole kannanotto, niin se on hämmentävää sokeutta. Mutta se vaan kertoo ihmisen itsepetostaipumuksesta. Et nythän filosofian maailmassa monet ateistit myöntää, että meillä on semmoinen erikoinen tilanne nyt, että filosofiassa ateistit voi myöntää, että ateismi on uskonnollinen kanta. Mutta teologiassa monet kristityt katsoo, että kun he tekee tutkimusta ateistisesti, niin silloin he toimii jotenkin neutraalisti. Eli he on niin kuin noin puolivuosissa tai ainakin jäljessä, siis jo ihan tämmöisen maallisenkin filosofian kehityksestä. No, sinä olet itse lukenut hebrean kieltä, sinä olet opiskellut Jerusalemin yliopistossa ja niin edelleen, ja sinä olet ollut tutkija koko elämäsi ajan, mutta mitä sanot siihen, että toinen tällainen asia tässä on se, että annetaan ymmärtää, että vain tutkija pystyy lausumaan totuuden Raamatusta. Ja vain tutkimuksen menetelmällä päästään kiinni siihen itse sanomaan, jolloin tulee se tilanne, että tavallinen Raamatun lukija voi tietysti lukea, mutta sitten hänen pitäisi aina niin kuin kysyä tutkijoilta, että voinko minä luottaa nyt tähän? No ensinnäkin yksi asia on se, että jokainen tutkija on erikoistunut yhteen spesiaalialueeseen. Ja nyt jos meillä on esimerkiksi tutkijoita, jotka on erikoistunut vaikka kreikkalaiseen ja yleensä hellenistiseen kulttuuriin, niin heillä on sitten taipumusta lukea vaikka Uuteen testamenttiin niin kuin hellenismiä, jolloin he on täysin sokeita ollut sille, että se on juutalainen kirja. Ja me puhutaan juutalaisesta kulttuurista. Joten he saattaa olla aivan sokeita yhdelle aivan niin kuin perustavalle asialle, joka on ehkä täysin selvää sellaiselle ihmiselle, joka vaan lukee Raamattua läpi vuosi toisensa jälkeen, sillä on itsestään selvä, että tämä on juutalainen kirja ja tämä on juutalaisen vanhan testamentin yhteydessä. Meillä on ollut pitkä niin kuin tutkimustraditio, jossa vaan tuotiin esiin näitä hellenistisiä piirteitä ja siellä edelleen, meillä on edelleenkin yliopistossa tulkitaan joitakin Uuden testamentin kohtia ikään kuin tämän hellenistisen tulkinnan valossa, vaikka se on täysin tosiasioiden vastainen. Sinä lainaat tässä Usko, tiede ja Raamattu -kirjassa kuuluisaa kristittyä kirjailija C.S. Lewista, joka ihmettelee sitä, että esimerkiksi yksi Raamatun kriittisen tutkimuksen suurimpia nimiä, Rudolf Bultmann, joka oli tämmöisen mytologisen Raamattututkimuksen isä, niin Lewis ihmettelee sitä, miten Bultmann voi olla niin sokea Lewiksen mielestä, että hän ei näe sitä, minkä niin kuin suurena tutkijana ei näe sitä, minkä tavallinen Raamatun lukija välittömästi näkee, että evankeliumeissa me kohtaamme Jeesuksen persoonallisuuden. Ja Bultmann sanoi, että me saada mitään informaatiota Jeesuksen persoonasta niin kuin näissä teksteissä. Aivan. Et nythän täytyy muistaa siis, että nämä tutkijat kuuluu yhteiskunnan niin sanottuun eliittiin.
Ja me ollaan yleensä niin kuin säälittävän turhamaisia olentoja. Ja nyt miksi Bultmann, joka tutki Uutta testamenttia, ei nähnyt siellä Jeesusta? Siksi, koska sen ajan muotifilosofia, eksistentialismi, niin se oli se, jonka avulla sä olit muodikas ja kunnioitettu siihen aikaan. Ja hän halusi sen läpi lukea Uutta testamenttia. Ja kun Jeesus ei ole mikään eksistentialisti, niin hän ei löytänyt sitä yhtenäistä todellista Jumalan poikaa, joka siellä Raamatussa on jokaisen yksinkertaisen Raamatulukijan nähtävissä. Eli sinä rohkaisisit tavallista Raamatulukijaa lähestymään Raamattua ja luottamaan siihen, että hänellä on kaikki se älyllinen kapasiteetti, mikä tarvitaan. Hänellä on kaikki ne edellytykset, mitä tarvitaan ymmärtää Jumalan sana. Ja kannattaa muistaa Texasin yliopiston filosofian professorin J. Budziszewskin sana, että on olemassa joitakin typeryyden muotoja, jotka on mahdollisia ainoastaan korkeasti koulutetulle ja hyvin älykkäille ihmisille. Joten jos sä kuulet jotain täysin pöyristyttävän typerää jonkun älykkään ihmisen suusta, niin älä ihmettele, se johtuu ihan yksinkertaisesti tästä. Ja se, että ihmisellä on hyvin korkea koulutus ja hän on lahjakas ihminen, niin kuin monet raamattukriitikot ovat hyvin pitkälle koulutettuja, hyvin lahjakkaita ihmisiä, niin se ei takaa sitä, että heidän esittämänsä argumentti olisi totta. Tässä joku semmoinen kummallinen asia, joka tulee mediassa jatkuvasti, että koska tämän sanoo se ja se tutkija, niin sen täytyy ikään kuin jotenkin, ikään kuin joku tämmöinen korkeasti oppinut lahjakas ihminen ei voisi tehdä alkeellista typerää virhettä. J. Budziszewski ottaa esimerkki omasta elämästään, että hän kirjoitti väitöskirjansa, jossa hän älykkäästi puolusti käsitystä, joka oli täysin typerä. Eli älykäs ihminen voi älykkäästi puolustaa käsitystä, joka on täysin typerä. Eli siis se älykkyys ei takaa viisautta. Ne on kaksi ihan eri asiaa. Kiitos Tapio Puolimatka, että kävit Café Raamatussa puhumassa meille näistä asioista. Kiitos myöskin teille hyvät katsojat siitä, että olitte jälleen mukana Café Raamatussa. Me voimme ihan tavallisina Raamatun lukijoina ymmärtää Raamatun sanoman ja kohdata siellä Jeesuksen täysin ainutlaatuisen persoonan.